Tervetuloa takaisin vielä kertaalleen Mega Man 10 läpipelailun pariin. Meillä olisi kuulkaa enää ihan muutama kenttä tässä jäljellä tästä pelistä, jotenka eiköhän jätetä höpinät sikseen ja pusketaan eteenpäin. Näyttäisi meillä ihan tarpeeksi tälläkin ne savefaililla olevan noita e-tankkeja sun muita, niin eiköhän me tämän kanssa tämä peli ihan mainiosti läpäistä. Ainakin nämä. Näin mä haluan tätä asiaa mielessäni kuvitella. En tässä ehtinyt sen enempää kertaamaan tätä peliä välissä, että pistin nauhoituksen röyhkeästi päälle. Koitetaan tämä peli sitten näiden turvin läpäistä. Tämän kentän posti nimittäin on semmonen, mitä varten mä yleensä ainakin yhden e-tankin haluaisin aina sitten jemmassa pitää varmuuden vuoksi. On nimittäin ehkä pelisarjan ikävin bossi. Ei välttämättä vaikein, mutta ainakin ärsyttävin omasta mielestäni, jos saan sitä tällä tavalla kuvailla. Sniper Joe oli nopeampi kuin minä. Pieni segmentti alaspäin vesifysiikoilla sitten tässä taas kerran koitetaan puskea eteenpäin. Nämä on jälleen kerran niin ikäviin paikkoihin laitettu, että näistä herkästi ottaa vahinkoa. Tässä on itse asiassa pelin ikävi hyppykin vielä sitten seuraavaksi vuorossa. Onnistuin sitä tällä kertaa menemään. Näyttää simppeliltä hyppyltä, mutta jostain kumman syystä mä onnistun tuonkin loikan piikkien välistä useammankin kerran möhlimään sitten. En muista kävikö ekalla nautuskerralla niin, mutta ainakin kasuaalisesti, normaalisti pelautua, niin tuolla tavalla on päässyt useamman kerran käymään. Se on kyllä jännä varsinkin sitten, kun rupeaa pelejä speedrunaamaankin, niin tulee tommosia yksittäisiä segmenttejä, mitkä ei välttämättä niin vaikeita olekaan, mutta rupeat sitten kiireessä vetämään joitakin kohtia, peilat sen kaksi kertaa sen putkeen, niin sitten rupeaa yhtäkkiä käsi puristamaan ohjaimesta ihan omituisella tavalla. Tulee semmonen omituinen mentaaliblokki ja ei onnistu enää sitten yksinkertaisiakaan juttuja enää tekemään. Ahistaa sen jälkeen niin kovasti, kun on kaikki edellisetkin kerrat epäonnistunut siinä, niin sen jälkeen se ei meinaa onnistua. Täytyy melkeinpä save stateit heittää siihen kohtaan ja treenata sitä sitten oikein ajan kanssa, kunnes se ei taas ongelmia aiheuta. Ainakin itsessäni tämmöistä efektiä olen huomannut. Silloin harvoin kun jotakin peliä innostun speedrunailemaan, mikä ei loppupeleissä hirveänkään usein ole, mutta toisena kumminkin. En itteeni mitenkään varsin aktiivisena speedrunajana pidä, mutta olen silläkin puolella aitaa aina toisenaan käynyt. Elikkäs alkuperäisen Mega Man-sarjan minun mielestäni ikävin bossi on vähän niinku Yellow Devil, mutta ei kuitenkaan. Vähän sinne päin. Elikkä seinistä rupee pieniä palasia lentelemään, sitä myötä myös platformi katoo sun jalkojen alta. Kyllähän tässä toki on tämmönen turvallinenkin kohta, missä voi seisoa, mutta mua ärsyttää niinkin kovasti, koska tässä ei pysty ihan hirveän paljon reagoimaan sitten mihinkään. Koska noi tulee noin hirveän läheltä. Sen takia, mielestäni pidän vanhojen Yellow Devil-fightin, jopa Mega Man 1 Yellow Devilkin reilumpana. Siinä ainakin pikkasen pelivaraa tilaa annettu sulle, että sä pystyt myöskin reagoimaan asioihin, mutta kuten tästä näette, niin tilaa ei ihan hirveästi ole, ja sitten kun nää rupeaa tällä tavalla kiemurtelemaan, niin tämä on sitten todellakin semmonen bossifightti, mikä on melkeinpä pakko opetella ulkoa. Samaahan on toki niissä muissakin vanhoissa tämän kaltaisissa bosseissa ilmassa, että pitää opetella ulkoa. Mun mielestä se ihan välttämätöntä sentään ole, että kyllä ne pystyy vetämään sitten
jos hyvät refleksit tuo, mutta en jaksa usko, että kenelläkään näin hyviä refleksejä on. Pystyisit tätä kaikkia välttelemään. Joten sen takia mä pikkasen tällain surkeasti tämän bossin vetäisen läpi, koska mä vihaan tätä bossia niin kovasti tämän ja en halua enkä jaksa opetella tätä ulko. Triple Blade onneksi tekee mukavasti vahinkoa. C-pompi ja sitten myöskin Thunderwooli sitten on myös hyvät vaihtoehdot. Pystyy vähän yläviistoon tai suoraan ylöspäin ampumaan. Ei hirveästi vahinkoa tee, mutta vaihtoehtoja on hirveästi, niin käytetään sitä, mitä meillä käytettävissä on. Neljäs kenttä vaelikenttiä meillä sitten olisi seuraavana, joka on tämmönen lyhkänen kiipeäminen ylöspäin ennen kuin tulee sitten tuo boss rush segmentti jälleen kerran, kuten tapana on yleensä ollut. En se enempää rupea kattelemaan, että mihinkä aseisiin nuo mun webön energiat tuosta menee. Sinänsä ihan sama. Pitäisi kaikkia kumminkin tarpeeksi olla. Ja vaan reitti näistä. Tikapuisto on se helpompi. Ei tarvi nimittäin ihan hirveästi pysähdellä. Toisella puolella taisi E-tankki ja muuta hyödyllistä olla. Meitä meillä 8 jo entuudestaan, niin eiköhän me sillä pärjätä jo. Otetaan mieluummin se helpompi reitti tällä kertaa. Elikäs, viimeistä kertaa varmaankin, ellei mä rupea jotain dossipelää tai muuta pelaamaan, niin ainakin tässä alkuperäisessä 10 pelissä, niin viimeistä kertaa olisi meillä nyt tosiaan boss rush tässä jäljellä. Isketään jälleen kerran joku kiva remixikappale soimaan tähän kohtaan ja palaillaan sitten, kun ollaan nämä hoidettu. Näin ollen olisi 8 Robotmasteria jälleen kerran yhdellä kertaa hoidettuna alta pois, eikä tarvinnut edes E-tankkia näihin käyttää. Kuten ei yleensäkään, sen verran monta kertaa nämäkin bossit on kumminkin jo aikanaan ehtinyt hoitelemaan ja opettelemaan. Mutta ei kai siinä sen jännempää, mennäänhän eteenpäin. Vaeli nimittäin odottaa meitä. Merirosvoteemainen UFO-alus. Mitenkä tätäkin nyt sitten kuvailisi. Tähän on varmaan olemassa parempiakin aseita kuin peruspasteri. Tavanmukaisesti yleensä sitä kumminkin tässä käytän. Joten miksi sitä nyt suotta hyväksi havaittua tekniikkaa tässä kohtaa muuttamaan. Kakkospeissi on kyllä hyvä sitten jotain parempaakin keksiä. Ei tämä nyt mitenkään erityisen nopeasti tällä tavalla mene. Kakkospeissi on huomattavasti vaarallisempi. Tässä oikeastaan pärjää ihan hyvin, kun vaan rauhassa uskaltaa mennä. Kakkospeissi sitten. Ammattilaisen tekniikka on vaihdella raskoilin ja sitten tuon, missä se on tämä meidän patersiel. Siinähän mä sen päällä suoraan olen. Tällä pystyy se tekemään kovastikin vahinko.
Me hoitetaan se E-tankki jo tässä kohtaan. Ei kai sillä väliä ole. Water sieltä ainakin tuntuu hyvin vahinkoa tekevän. Se on valitettavasti yleensä niin korkealla, että sille ei pysty vahinkoa tekemään. Siksi kannattaa odotella, että se tulee tänne alas. Sitten mä menin vähän huonosti tuhlaamaan nuo. No, kaikki energiat tuossa noin siitä. Mitenkä koitetaas. Oho, piti koittaa raskoilija. Pasteria tai jotain muuta näppärä. Uhkaavalta näyttää, mutta ei tai meidän onneksemme ole muuta kuin kaksi feissiä tässä vaan. Pitäisi suht simppelisti mennä. En nyt mitenkään erityisen ammattimaisin otteen tätä fightia demonstroida, mutta helpohko kumminkin. Varaa virheisiin on jonkin verran. Siellä sitten olisi meidän viimeinen päämäärämme. En tiedä, mitenkä tuo käytännön tasolla tämmönen rakennelma toimii. Valtaisen pitkä torni tuntui olevan tänne asti. Luulisi, että siinä olisi jotain arkkitehtuurin lakeja, mikä estäisi tämmösen toteuttamisen. Mutta videopelilogiikka. Matala painovoima ja kaikki. Metalmanin kentästä tuttuja noita piikkejä. Tai poria, mitä nämä ikinä ovatkaan. Tuo C-spike on se viimeinen ase, mitä me tässä pelailussa enää tarvitaan, joten jos haluaa Vepön energiat laittaa juurikin oikeaan paikkaan, niin se on sitten se valinta, mikä kannattaisi tehdä. Mä tässä vähän ammuskelen sen takia ylimääräisiä näitä vihuja alta pois, jos nää saattais mulle ison Vepön energian pudottavan, mutta ei vaikuta tällä hetkellä siltä. Ei se haittaa, meillä on nimittäin Vepön energiatankkia. Tuosta saa vielä sen mysteeritankin toisenkin kappaleen. Jotenka tuhlataanhan tuo mysteeritankki tässä kohtaa. Ihan vaan sen takia, että saadaan tuo... No eipä sinä nyt näköjään se paikassa hirveästi energia puuttunutkaan. Mutta onpahan nyt sitten täydet. Siitä vielä uusi mysteeritankki tilalle, jos nyt ihan välttämättä tarvitsee. Ei tulla tarvimaan. Viimeinen faili vaitti lähtee tästä näin, eli vaihdetaan se C-spike täältä meille käyttöömme. Sitten pitäisi tunnistaa se oikea vaili näistä kahdesta. Vähän samanlaista efektiä kuin monessa muussakin vastaavanlaisessa vaalifaitissa näitä sähköpalloja sun muita. Ei ihan erityisen paljon vahinkoa tee. Vähän hankalista kulmista saattaa tosi välillä tulla. Tuossa olisi sanonut huomattavasti enemmänkin vahinkoa sisään. Olisi tuota asetta vähän fiksummin käyttänyt. Nähänpäs sillä tavalla, että heitetään se yksi E-tankki tässä nyt vielä varulta. Yleensä en tarvitse, mutta tämä fight on kestänyt jo vähän omituisen kauan. Sinne meni. Ei oo se enempää kikkuja vaililla enää jäljellä. Päivä on jälleen kerran pelastettu, eikä meillä ole sitten mitään muuta enää jäljellä kuin pelkät lopputarinajutut tähän loppuunsa.
semmonen. Oli se faili lopulta ihan mukava. Tälleen kerran se karkuhan tietysti lähti. Mutta se ei ole ainakaan toistaiseksi johtanut mihinkään, sillä tämä on alkuperäisen Mega Man-sarjan päätepiste toistaiseksi ja hyvinkin mahdollista, että ikuisiksi ajoiksi. No en lähde sanomaan. Ainahan sitä saattaisi, että lisää joskus tulla. Jälleen kerran jotain vuosia täyttää, niin ehkä saattaa jotain jännää tulla, mutta ainakin toistaiseksi tilanne näyttää siltä, että tämän pelisarjan pelejä ei ole enempää tulossa. Joudutaan sitten tyytymään noihin fanipeleihin ja ROM-häkkeihin, mitä suhtuisesti aina silloin tällöin internetin syövereihin eksyy. Tämmönen urakka meillä tässä näin nyt sitten vihdoin viimein täytin sen lupauksen, että pelataan nämä loputkin. Loputkin Mega Man pelit sitten tässä näin lävitse, ja tähän tulee tämäkin läpipelailusarja sitten päättymään. Ei ihan yhtä hyvään lopputulokseen pääse Mega Man 10 kuin mitä 9, mutta aika lähelle kumminkin, ja ihan miellyttävähän tätäkin on silloin tällöin aina uudestaan pelailla. Niin, hiljaisuus laskeutui tänne näin, yritän kovastikin jotain kaunista loppusanottavaa sanoa, mutta valitettavasti pää on tällä hetkellä kovinkin tyhjä. Elikäs ne, jotka on videoita ennenkin kattonut, tai ne, tai oikeastaan niille kannattaisi enemmänkin sanoa, jotka ei hirveästi ennen kattonut, ei tosiaan ole tapana ollut enää viime vuosina ihan hirveästi videomateriaalia tänne YouTuben puolelle tuottaa, jotenka todennäköisesti nyt tässä ihan lähiaikoina ei ole sitten mitään uutta jännää vähän aikaa tulossa, mutta eipä kanava mihinkään tästä ole lähdössä, että seuraavan kerran sitten taas innostuu jostakin, niin täytyypä sitten harkita, olisiko jälleen kerran aiheellista jotakin nauhoitella, mutta ainakin odotukset haluan tässä kohtaa polkea jo maanrakoon, että ei ollut ainakaan tarkoitus mitenkään erityisen aktiivisesti tässä nyt lähiaikoina ainakaan ruveta mitään tämmöistä vastaavaa harrastelemaan. Siitäkin huolimatta haluan jälleen kerran kiittää teitä seurastanne. Palaillaan joskus sitten tulevaisuudessa syssymmällä, kun jälleen kerran jostakin innostuu. Siihen asti, näkemisiin.